Mä heräsin tänä aamuna ja tajusin, että mun on ihan pakko siivota tänään, koska mä en oo siivonnut pitkään aikaan. Ja tänään on ihana, kirkas, aurinkoinen päivä. Valoa tulee paljon sisään huoneeseen ja mä huomaan, että nurkissa on kauheasti pölyä. Joten tänään pitää imuroida. Meillä on täällä 2 imuria. Yksi on varsi-imuri ja se on pieni ja sitä on tosi kätevä käyttää, koska se ei paina paljoa ja siinä ei ole johtoa. Mutta siitä loppuu akku tosi nopeasti, mikä on ärsyttävää. Joten mä käytän myös meidän tavallista imuria, jota on vähän kömpelömpi, vaikeampi käyttää, mutta siinä taas ei lopu akku, koska se laitetaan johdolla kiinni seinään. Ja sitten pitää pyyhkiä pölyjä kaikilta pinnoilta, pöydiltä ja hyllyiltä, ikkunalaudoilta ja kaikkialta, minne pölyä tulee. Kirjahyllyltä, kirjojen päälle kertyy pölyä, siitä tulee kaikkialle ja se pitää nyt siivota pois. Sitten mä ajattelin järjestellä vähän. Pitää laittaa tavaroita paikoilleen. Mun huone on vähän sekaisin. Täällä on kasoja, vaatekasoja, mitä mä en ole laittanut takaisin paikoilleen. Täällä on tiskejä, mitä mun pitää viedä alas keittiöön ja tiskata. Täällä on yleisesti vaan tavaroita väärillä paikoilla, niin mun pitää järjestellä niitä ja laittaa tavarat takaisin omille paikoilleen. Sitten jos mä ehdin, niin mä vielä mopitan. Vaikka imuroisi, niin kuitenkin voi jäädä likaa ja pölyä, mitä imuri ei pysty nappaamaan, niin sitten mopilla on hyvä vielä mopittaa ne, mutta mä en ole ihan varma, ehdinkö mä mopittaa tänään. Mulla on vain 1,5 tuntia aikaa ennen kuin mun pitää lähteä, niin katsotaan, miten paljon mä ehdin tehdä. Ei oikeastaan huvita siivota, niin kun se on varmaan tuttu tunne monille. En jaksais siivota, mutta kai se on pakko joskus tehdä. Mutta sit mä keksin, että mä voin kuvata sen samalla, niin siitä tulee vähän hauskempaa. Ja ihan ensiksi pitää tietenkin pedata sänky. Se ei varsinaisesti ole siivoamista, koska sehän pitää tehdä joka päivä, mutta se kuitenkin tekee huoneesta siistin näköisen ja on myös mun mielestä tärkeetä. Mulla on myös hieno vihreä päiväpeitto ja mä haluan, että se päiväpeitto näkyy mieluummin kuin tavalliset lakanat. Kohta pitää taas pestä pyykkiä, mutta ei tänään. Mutta mä oon pessyt lakanoita ja ne pitää taitella ja laittaa paikoilleen, koska ne on nyt kuivunut. Oi, kotitöitä on paljon. Mä en kyllä tänään ehdi tehdä kaikkea. Sitten mä myös katselen ikkunoita ja huomaan, että ne olisi hyvä pestä jossain vaiheessa, mutta ehkä sitten keväämällä. Keväällä on hyvä pestä ikkunoita. Nyt on niin kylmä, että jos avaa ikkunat, niin huoneessa tulee tosi kylmä. Ja ikkunoiden pitää kuitenkin olla auki aika pitkään, kun niitä pesee. Niin sen takia talvella ei välttämättä ole paras aika pestä ikkunoita, mun mielestä. Mitä vielä pitää tehdä? Tässä on mun to-do-lista, mun tehtävälista. Mä asun yhdessä kämppisten kanssa ja meillä on sellainen siivoussysteemi, missä joka viikko jonkun pitää siivota joku alue meidän yhteisistä tiloista. Joten tänään mun pitää myös imuroida yläkerta ja raput ja kellari. Se on aika hyvä systeemi, mutta
siinä ei lue, milloin pitää siivota oma huone. Ja mun oma huone on nyt jäänyt siivoamatta. En ole siivonnut sitä pitkään aikaan, joten sekin pitää muistaa tehdä. Sitten kun on siivonnut, on tietenkin tosi ihana tunne, mutta ei kyllä huvita ollenkaan. Nyt vähän Red Bullia naamaan, niin sitten ehkä jaksaa siivota. Katsotaan miten käy. Ei kun menoks. Yksinäinen sukka. Viltti pussilakana. Tämä on päiväpeitto, joka laitetaan peiton päälle. Pompula. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti sait itsekin motivaatiota siivota sun omassa kodissa. Ei se nyt ole niin kauheaa loppujen lopuksi. Ja toivottavasti opit jotain uusia suomen kielen sanoja, jotka liittyy siivoamiseen. Nähdään ensi kerralla. Moikka!